Ping! Ihan kuin joku pingviini olisi törättänyt vittu jäitä tuutin töttörölle vittu. Annatko mullekin tupakkaa? Ei tarvi. Ei se mitään. Jare, semmoisen terveisenä sinne Chicagon suuntaan, että mikäli siellä oot. No, kerro vittu Frennelle terkkuja vittu. Kaikille tiedät, Jannet sun muut. You know. You know. Of course you know. Alright, mutta ei se mitään. Ei muuta.